Huomenta päivää ja tervetuloa seuraamaan frisbeelaukussa.comin uusinta videoblogia. Mun mielestä lajin yksi hauskimpia asioita on lähteä tutkimaan uusia ratoja, missä et ole ennen käynyt. Nimittäin hurautat autolla paikkakunnalle, mikä on sulle vieras, ja missä on sulle rata, mikä on vieras. Siinä on vaan tiettyä magiaa, kun sä astut siihen ensimmäiselle tiille ja rupeat miettimään, että mitähän tää rata pitää mielessään, mitä heittäisit ja miten menis. Tänään ollaan Ahlaisissa. Mukava pikkurata tiedossa. Melkein näkyy kartassa. Mutta anyway, Ahlaisten discgolf-parkki odottaa 9 väylää, vierasta mättöä, niillä mennään. Katsotaan kuinka tänään käy. Ahlaisten discgolf-parkki on nyt kierretty, mukava 9-väyläinen, puurorataan myötäilevä metsärata, aika lailla lyhkäisiä väyliä. Pisin positiivinen yllätys 109 metriä loivasti ylämäkeen, siinä sai kyllä heittää. Ja kiitos hyvän pannunkakku lähestymisen, sieltä paari saatiin, muut sitten pirkkoon, eli lähipeli toimii. Suosittelenkin välillä ottamaan ihan muutaman kiekon tai koko repu ja lähtemään niin sanotusti casual roundille, jonnekin tuntemattomalle radalle, missä joudut oikeasti miettimään jokaista heittoa. Nimittäin täällä ainakin aika pitkälti joka väylä oli vähän semmonen, että mietin tiillä, että mitähän se kiekko tonne perille löytäisi, mutta avauksen jälkeen mukilla oltiin, että aina hyvää lähireeniä, jos ei muuta. Casual Round 2, eli Yyteri vuorossa. Tää on semmonen paikka, että tää on yksi Suomen vanhempia ratoja. Mä oon käynyt Yyterissä monesti kesällä, mutta täällä on silloin aika turha heitellä, koska kaikkiaan tietää, että Yyteri on Suomen hienoimpia uimarantoja. Äsken treenattiin lähipeliä. Musta tuntuu, että kohta treenataan tuulipeliä. Mutta hei, aina positiivisen kautta ja mikäs tän parempi tuulenreenausmesta. Voi olla, että jos saa yhdenkin putin sisään niin kuin avauksen jälkeen, niin saa olla aika tyytyväinen, mutta hattukin lähtee päästä. Täällä mennään. Vasta kaksi bumerangiheittoa tähän väylään. Vaari 4 ylämäkeen Yyterin tuulessa. Ei ihan meikäläisen IC juttu. Korille vois päästä nyt, jos sais foren perille.
Korin viereiseen puuhun ja rolleri tuohon kameran taakse. No niin, ollaan 1, 2, 3, 4. 4 heitolla päästy Siemen Savosta. Korille on vieläkin 25-30 ylämäkiä. Tippu Korin viereen. Ehkä se löytää tuplalla. Tässä näissä maisemissa on heitellä, vaikka vähän plussaa välillä tulisikin. Putti on kulkenut tänään kyllä sen verran hyvin, että ihan jees fiilis, vois sanoa. Puttireini tuntuu vihdoin toimiva. Näköjään vieläkin jää Korille vähän matkaa, mutta ei se mitään. Eteenpäin heitto kerralla. Olihan reissu. Täytyy mennä todeta, että Pyytäri maisemina on ihan yhtä hieno tälleen keväällä, talvella kuin kesälläkin. Ja oishan täällä hieno liidättää täydelliskelissä kiekkoa. Nimittäin väylätkin oli ihan ok. Kahta väylää ei mennä kyllä löytä millään, mutta selvittiinpä niistäkin. Alku meni aika kovaa pienellä tuurillakin. Tuuliputit ja muut uppos. Paukuteltiin 6 väylän jälkeen -2, mutta 7 ylämäkeä tällä tuulella oli sitten meikäläiselle vähän liian kova tasokoe ja sehän meni sitten reisille. Mutta kokonaistulossa muun +4 muistaakseni. En nyt just kattonut tuota skorea, kun nautin lopuksi vähän aikaa maisemista, mutta sanotaan näin, että kokonaisuutena ihan positiivinen reissu. Jos mitään muuta ei jää käteen, niin ainakin pääs kokeilemaan tuulenlukutaitoja. Edelleen pysyn aikaisemmassa lausunnossani ja sanoin, että menkää ihmeessä niille casual roundeille kokeilemaan vähän. Aina parempi, jos on vierasrata, niin pääsee oikein kunnolla tulkitsee, mitä pitäisi heittää ja minne ja miten. Jos on tuttu rata, niin ei mitään, pari kiekkoisin putterit messiin ja hommi. Ensi kerran V-blogissa seikkaillaankin sitten jossain muualla. Tällä kertaa oli tämmönen lyhkäisempi reissu. 2 rataa ja paljon uutta kokemusta. Palataan taas asteelle. Muista käydä frisbeelaukussa.com sivustollakin vierailemassa. Se on moro!